Leskinen uudemman kerran. Pelaa Rystyl aivan sokkona ja sinne se helähtää. Sieltä tulee nyt Kärpille lohtua, kun Teemu Kivihalme tällä suoraan syötöstä kiekon Dennis Kotlan längeistä sisään. Löytääkö väylää maalille? Ruuttu kompuroi siinä matkalle, joten tila aukeaa ja sieltä kun tulee seuraava maali. Kyllä, Kärpät nyt tekee nyt pienimuotoista kirjaa ja Dennis Kotla on siellä pitkällä. Kuka sen lopulta sinne sorkkii? Kärpät tulee nyt kolmen maalin päähän. Junttila pyöräyttää siihen taustalle Miika Koivistolle. Koivisto, Junttila suojaa hyvin kiekkoa ja vähän onnekkaastikin se menee maaliin, mutta menee joka tapauksessa ja voihan herran pieksut. 5,5 minuuttia pelaamatta ja mitäs tämä Kärpät nyt oikein tekee tässä päätöserässä? Kalpalla vähän ote kirvonnut tässä, eikä ihan vähänkään, kun tässä kuitenkin Kärpillä loistava sauma iskeä peli nyt yhden maalin päähän. Lasse Kukkonen ja Kalpa 5, Kärpät 4, aivan käsittämätön trilleri on nyt kyllä päällä Kuopiossa. Eihän tässä ole mitään järkeä. 36-vuotiaan se kärppäkonkari iskee oululaiset maalin päähän ja yhtäkkiä Niiro Lamonttu on hiiren hiljainen. Ja se on tämän kyllä on kauden kovin temppu, se on jopa yksi liika vuosikymmenen kovimmista tempuista, mikäli päätös herra ei ole totta! Ei ole totta! Julius Junttila pistää pelin 5-5! Päätöserää 2:36 pelaamatta. Junttila kiskaisee maalille ja tuleeko siitä kypärätemppu täyteen? Ei täällä pysy enää pystyssäkään. Selostamossa on tämä aivan käsittämätön kamppailu. Julius Junttila vain roiskaisee maalille ja sinne se menee. Voitteko uskoa? Kolmas erä kun alkoi, peli oli 5-0, nyt se on 5-5. Ei pyhä jysäys.